Tästä onkin nyt sitten heti, kun videoita on jo viimeksi tullut. Mutta koska tässä on tämmönen hetki mennyt, kun viimeksi on videoita kuvattu. Koska mulla on ollut ihan aika pitkä tauko SSOsta ollut nyt tässä viimeisen hetken ajan, niin scrollasin tuossa yksi päivä TikTokia ja olin silleen, oh my god, onko SSOssa jotain uusia aloitusquesteja? Ja vähän rupesin sitten miettimään, että pitäisikö niitä kokeilla ja tehdä joku video. Niin mä nyt en niitä tällä käyttäjällä pysty tekemään, koska tää on vanha käyttäjä. Mä menen nyt pikapikaa luomaan uuden käyttäjän ja sitten päästään testaamaan niitä, että nähdään kohta kaikessa. Oh my. Oho. Tässä on ihan tämmönen epic hutskene. Jorvik. Welcome to Jorvik. Tervetuloa Jorvikkiin. No, mä yritän nyt sit parhaani mukaan suomentaa nämä kaikille, jotka ei ihan niin hyvin osaa englantia. Näin englantia. Koti monille hevosroduille tai jotain sellaista. Discover. Tuleeko se tätä? Jidris. The fuck? Miksi Jidris on tässä introssa? No mä en kyllä ehkä sanoisi Dinolaa majesteettiseksi maisemaksi, mut okei. Cool. Tee ystäviä, mahdollisesti vihollisia. OMG, Aleksilla on muitakin kavereita kuin sielunratsastajat. Okei. Koe jokapäiväistä elämää ja eeppisiä saagoja tai jotain sellaista. Okei. Miksi Liisa on tuolla? Okei. Oletko valmis? Seikkailu se alkaa nyt. Moi. Hai Selma. Tervetuloa Jorvikin ratsastusleirille. Minä olen Maija, manageri ja pääohjaaja. Tänään meillä on 2 oppilasta aloittamassa. Anna minun tutustuttaa teidät toisiin. Selma on uusi Jorvikkiin. Selma olen minä VTV. Liisa muutti tänne vähän aikaa sitten, mutta hän on matkustanut viime aikoina. Moi Selma. On kiva tavata. Tämä charming fellow on minun hevoseni tähtiloista. Minulla oli pelottava kokemus, kun olin nuorempi. Mutta nyt kun minulla on tähtiloiste, haluan saada itsevarmuuteni takaisin, joten aion ottaa muutamat oppitunnin taas. Miksi mun hevonen on tuolla? Miksi mä oon tässä, mutta mun hevonen on tuolla? It's a Jorvik warm blood. Se on Jorvikin lämminverinen, joka on ollut täällä, koska joku tyyppi, en mä tiedä. Ja mä osaan liikkua, kiitos. Moi! Moi rakas honeypurple. Mikäköhän mä annan tällä nimeksi? Wow, kaunista. Tähtiloiste. Muistuttaa minua siitä, kun me tapasimme. Onnittelut Selma. Näyttää siltä, että olet tehnyt ystävän for a life. Ensimmäinen asia, mitä sinun pitää tehdä, on nousta hevosen selkään. Wow. Apua, tää on hidas. Jesus. Miksi tää on näin hidas? Kokeillaan jotain vähän enemmän haastavaa. Nosta toi. Ja pistä se tohon. Siis mä sanoin sulle just, että mä en oo ikinä ratsastanut ja nyt sä pistät mut hyppää tämmösen tyyliin mun mittaisen esteen. Okei, cool. No ei nyt ehkä ihan. Siis tää hevonen on niin hidas, oh my god. Onpas eeppistä ja tosi hidasta. Moi Alex. Olipa kaunis vilkutusanimaatio. Mä veikkaan, että tää uusi alkujuttu on se, että tavataan kaikki nämä sielunratsastajat, paitsi että ei tavata kaikkia, koska Lisa ja Anne on Pandoriassa, mutta onko sillä nyt niin väliä? Moi! Sinun täytyy olla se uusi tulija Jorvikki. Minä olen. En ole kyllä koskaan tavannutkaan vaan.
Kuka saa taidot olla? Oh my god, mä sain experience pointseja. Mukava tavata Selma. Long time no see, Liisa. Mut hei hetkonen, eikö tähtiloisten etsiminen ollut joku tehtävä jossain tehtävässä? Vai oliko se joku toinen? Eikö hetkinen? Eikö Lisa ole enää jumissa Pandoriassa? Koska se on tossa. Onko se questi niinku kokonaan poistettu? Vai onko se vielä niinku olemassa vai? Onko se vaan jäänyt jumiin sinne myöhemmin? Oh my god. Linda ja Lindan... Vittu. Linda ja Lindan kirjaa. Mitäs mietit? Okei, meillä ollaan saatu nyt niinku about 3 lähikuvaa Lindasta, eiköhän tää riittäisi. Otan nenäsi pois kirjasta ja tule tapaamaan Selma. Olemme vaan tapanneet jo. Heippa! Milloin tavasitte? Aikaa sitten. Mahdotonta. Selma saapui juuri Jorvikiin. To attend a riding camp. Outoa. Luulen, että koen hieman déjà vuta. On hauska tavata sinua. On todennäköisesti hyvä asia, että sait minut laittamaan kirjan pois, koska Maija pyysi minua auttamaan häntä tämän iltaisen leiritulen kanssa. Tuleeko Anne tänne? Selma tuli juuri ajoissa. Istu alas. Mistä helvetistä ne repäs paahtokarkkeja, jos mä ostin pelkkää makkaroita? Katso, täältä tulee Anne. Nyt olemme kokonaisia. Mutta eikö Anne ole ollut jumissa siellä niinku kauan aikaa? UMG Anne ilman sitä sen arpea? Mitä ihmettä? Onpas Concorde muuten aika majesteettisen näköinen AGM. Niin, tää nyt vähän hämmentää vaan, koska eikö Lisan ja Annen pitäisi olla right now niinku jumissa Pandoriassa? Tää nimittäin hämmentää mua nyt ihan huolella. Koska eikö Anne ole ollut siellä niinku, eikö se olisi pitänyt olla siellä jumissa niinku pidemmän aikaa? Aika levätä vai onko? Mitä ihmettä? Mitä vittu? Onks toi vanha Fripp? Se saakelin pikseliorava. Tuossa on toi Ganondorf. Ei, väärä peli. Garnrock. Joku semmonen se oli. Miksi mä seuraan oravaa? Mä oon hashtag tosi hämmentynyt. Apua. Mitä vittua? Missä mä oon? Siinä on noi pimeät tyypit ja nää valon tyypit. Mä tykkään noista kyllä enemmän. Mitä? Tää on niin sinemaattinen huo. Onks toi se Aidenin valoasia? Ganondorf. Eiku siis Ragnarok. Eiku... en minä tiedä. Joku semmonen se oli. Siis... Häh? Hyvää huomenta erilaisia. Nukuitko hyvin se on? En. Ratsastin metsässä ja sitten heräsin. Pyhä, kuokka mulle semmoinen. Tuo uni kuulostaa oudolta. Heräsitkö outona? Mä olitko kaikki siinä?
Älä. Onko tää kisa? Okei. Okay. Onko mä nyt laukata? Sillä ihan siistiä, että pääsee niinku, koska oli vähän silleen outoa siinä, mä muistan, että kun mä en niinku tiennyt näitä ihmisiä, sitten oli vaan silleen, moi, mä tiedän sun nimi, ja nyt sä tulet meidän kulttiin. Et sillä. Kiitos. Linda. Meidän pitäisi tutkia vähän metsää. Näyttääkö mikään täällä tutulta? Mene sinne, missä sinun instincts ottaa sinut. Nähdään, jos kutkuni oli oikeassa. Mikä on tuolla? Onko se maaginen orava? Se kivi. Minä tuntuu, että voin selittää. Vittu, minä voisin pitää. Mutta sinun pitää avoin mieli. Jorvikin origin story perustuu taikuuteen ja toisena, en nyt tiedä mitä se meinaa, mutta niinku myyttisen jumalattareen, joka on konfliktissa ilkeän asian kanssa. Se on tarina sacrifice näistä tämä sana ja valon konfliktista ahneuden ja pimeyden kanssa. Äidin on valon ja elämän ja hevosten tuoja tähän maahan ja täällä on sekt. Mikä vittu on sekt? Druideja, jotka pitää hänen. Oliko aidenlainen? Hänen elämänsä. Okei. Hänen elämänsä hengissä. Hänen tarinansa ja tarkoituksensa hengissä. Tämä runestone on heidän. Ei ole aika sinulle oppia kaikkea vielä, mutta voit oppia tänään. Tämä kivi on, ehkä joku päivä sinut kutsutaan palvelemaan. Ehkä olet suojeluksen alla, mutta ehkä jonain päivänä jotenkin sinä tulet tietämään osasi sinusta tässä legendassa, tässä eeppisessä tappelussa, jos se on yhtään enempää kuin legenda tietysti, ja jos uskot. Teidän kaikkien pitää kuulla tämä. Jotain epätavallista on tapahtunut metsässä. Se vie outo uni, mitä Selmalla oli viime yönä. Hän näki saaren runestonen siinä. Linda, uskotko, että se uni olisi ohjannut Pollaa? Näkyy? Liisa, olet ha. Olet hauska. Vai vitsailen, Selma? Me olemme täysin normaaleja täällä. Ei ole tarvetta olla pelokkaat. Ihana kun hajoaa vaan silleen. Okei, Alex. Voi Alex, kaikki on vain. Kerron Selmalle vähän siitä legendasta of Jorvik ja selitin, että minä uskon, että se outo uni oli ja liittyy siihen. Don't worry, Anne. Älä huolehdi, Anne. Annen hänelle vain pienen yhteen verran. Sinun basic lessons on valmiit, Selma. Sinä voit nyt matkustaa Morlandiin, talleelle, joka on tuossa sillan toisella puolella nyt. Se on missä minä asun, joten minä ajattelen, että se on paras paikka kaikessa Jorvikissa. Ole varovainen. Minä en usko, että sinun unesi oli huono omen, mutta anyway. Me vahdimme sinua ja Eväsalasta. Minä matkustan bändi-performansseja varten, mutta jos sinä pysyt Jorvikissa, niin minä toivon, että tapaan sinut uudelleen. Totta kai näytät toisemme. Sitten mä ratsastan sinun kanssasi. Mutta vain just in case. Tässä on kartta, joka auttaa sinut löytämään tiesi tallille. Se näyttää myös muita pelissä ja Jorvikissa, joten se voi olla hyödyllinen, jos eksyt ikinä. Tervetuloa Morlandiin. Morlandin tallit Dea pyörittää hänen Thomas ja hänen lapsensa Justin. Justin odottaa sinua tuolla sisäpaikassa.
Hän aikoo opettaa sinua enemmän, miten opettaa hevosestasi. Moi Justini. Onpas se... Oho. Oho. Minun nimeni on Justini ja sinä sanoit, että sinun nimesi sanotaan. Onko musta tuntuu, mä en aio tehdä näitä starttausquesteja yhtään enempää kuin mitä ei ole uusia. Ja mä oon silleen aika varma, että nämä loppuu, nämä uudet tähän. No mä oon nyt silleen niinku sitä mieltä, että nämä uudet tutorial questit oli huomattavasti parempia kuin ne vanhat. Ainakin omasta mielestäni. Mä en oo ihan varma, että teinkö mä ne kaikki, mut jos en, niin valittakaa kommenteissa, niin mä teen part 2. Mut joo, toivottavasti tykkäsit videosta. Voitko please painaa sitä tykkäysnappulaa ja tilata mun kanavan Jouko. Kiitos. Ja heippa hei!